Erää on pelattu nyt 7 minuuttia. Helsingin IFK:lla oli lähtiessään tähän otteluun takanaan 4 häviön putki, kun taas Jokerit liukuu kaukaloon voitettuaan edellisessä ottelussa Hämeenlinnan pallokerhon 10-1. Helsinkiläisjoukkueiden tämän kauden 3 liigaottelua olivat kaikki päättyneet Helsingin IFK:n voittoon, ja niin näytti nytkin käyvän. Tuomisto lyö kiekon päätyyn, Dave Moilan ehtii kuitenkin sinne ensin. Seppo tulee häntä ahdistelemaan, Moilan pystyy pitämään kiekon hallussaan, ja näin Jokerit pääsevät hetkeksi piinapenkistä. Pertti Lehtonen pääsee syöttämään Sepolle, ja Seppo syöttää Tuomiston vapaaksi. Tämä karkaa Jokereiden puolustajilta, mutta Uronen on kuitenkin yllättämätön. Seppo tulee kuitenkin tilanteeseen hyvin, syöttää maalin taakse sinne uudestaan Tuomistolle, joka löytää Tuohimaan maali aukolta. Ja 28 minuuttia oli pelattu, Helsingin IFK johti 3-1. Kolmannessa erässä Jokerit tasoitti 4-4, mutta Simo Saarinen ampui 11 sekuntia ennen loppua IFK:lle voittomaalin, tulos 5-4. Hämeenlinnan Pankassa johdossa on Turun Palloseura.